Niin, terve puu. Kyllä. Nyt on kaikki tarvikkeet mukana, eli se on sittenkin hoki night. Alun perin tämä tilaisuus piti perua, mutta kansakunnan hengen kohottamiseksi, hengen ja moraalin kohottamiseksi, järjestetään tämä. Tilaisuuden jälkeen henki on ihan pystyssä, on kovana mahaa vasten. Niin kovaa tulloo henki nyt. Kansa on valinnut minut laulamaan. Lopetan vasta kun keikat loppuvat. Ja vaikea on soittaa, jos viulu on kanissa. Näin minä ajattelen tämän homman. Mutta nyt sitten hoki night. Alunperinhan tässä on myös tarkoitus, että jos NHL-kaus olisi jatkunut, jos minä olisin mennä NHL:lle sinne, mutta kun ne kerran ei pello, niin en minä sinne pitänyt harjoitella tässä kotona. Koti, tässä on turvallinen kotikenttä. Minulla on nyt kotikenttä etu. Tunnen tämän kentän, voi sanoa, että pohjamutia myöten ihan käytännössä. Voisi sanoa tällä, tunnen pohjamutia myöten tämän. Ja pohjasavuja myöten tämän kentän, niin mulla on kotikenttä, syvää kotikenttä. Harva pelloja tunto kentän näin syvällisesti kuin minä. Niitä on harvas. Perkele, meidän jalakka turvana. Ei oo. Minä viime kerrasta viisasti, minä penkin nytten. Hoki naitti penkin niin tuon. Se on luistimet jalakka. Sinähän se on. Muuten luistella, mutta kun luistimet sap jalakka. Siinä sitä on aina. Suuri homma on tässä. NHL:n suuri homma on. Se on raskaan. Siitähän ne sap miljoonia palakkoa, että saavat luistimet jalakka. Ne iso homma. Uhu. Perkele! On kevyet kyllä nämä. Se pisti minä aikanaan luistelin jostain 60-luvulta aine luistimet tässä. Ensimmäisiä kertoja tässä se oli pienempi tässä tämällä. Niin ne painoi monta killoa. Nämä minä mistä huuton netistäkö minä huusin. Huusin helvetisti, niin antoi, että älä huua ennen, suot luistimet. Kiitos. Perkele. Jos sopivan kokoiset pieni. Hoki naitille. Night Rideri. Eihän siinä. Nyt vaan kokeilemaan hoki naitti. Niin kun näkyy, mulla on safety gearit, on kypärä on menokypärä. Pääs visiirin suop, niin ei silmät vetallu vettä. Kiitän kuin luoti tuossa jäällä. Nyt se on se hokinaa. Tätä me alamme odottaa. Kansakunta tarvitsee minua. Nämä on kansakunnan toivo. Suorasta. Katsotaan, pysykö minä viittä sekuntia pistys. Perkele! Voi vittu! Tuohan näillä pysy pystyä. Olipa hyvä, että oli kypärä. Tän pomahti takaraivo tuohon jään. On noilla aika vaikea. Nyt on hyvä, että oli kypärä. Takaraivo pomahti jään. Perkele. Mitenköhän näillä nyt olisi varattu? Mitenköhän näillä nyt paras olisi hoki naitti. Nyt on hoki naitti. Ei se muuta kuin pystyssä pysyisi, niin ei tässä muuta. Muuten tämä mennään. No nyt minä olen pystyssä. Nyt minä olen täysin pystyssä. Se kansakunta rupeaa
elpymä, mutta on liukas jää. Nyt on jää liukas. Se on nimittäin semmonen suima, niin tuo on tuo, kun se on tuota vettä satanne, niin tämä on ihan niinku jääkonnella jäävytetty tuo jää. Jää on jääkonnella jäävyttävät jäätä. Varovasti tuon kameran tuohon jään reunaan, niin en tuota pikkuhiljaa siitä sen tuohon. Niin että joka sekunnin, niin tuota sekunti on nautintoa nyt. Hockey night, on tuu night, hockey night, perkele. Nyt lähtee, nyt se irto. Noin. Nyt minä lähden, tuolla on kamera. Kamera kuvaa minua joka kantilta. Ei ole terävät nuo. Pitäis olla terävämmät nuo. Minä nämä otin. Mä et kovin terävät ja kova on jää. Hokinaht. Varovasti tässä ensin lämmitellään vähän. Sitten. Nyt minä tulin jo tuolta. Kävin jo tuolla päässä enkä kuotu. Hokinaht. Naita, otetaanpas kamera tuohon. Mitenköhän minä nyt saan tämän siirrettyä, minä tuohon päätyyn. Päätyverkon taakse siihen, niin tuota. Hokinaa. Nyt se kansakunnan henki noussu on nyt täysin pysty. On tämä kumma laji, täysin pystyssä vatsaa vasten. Täysin pystyssä mahaa vasten. Henki, kansakunnan henki on nyt. Henki olento tullut ja tuota. Mierittää. Mitenkä pitää olla? Nyt on kansakunta on vaarassa. Minä syöksyn nyt appuun tässä. Syöksyn luistimilla, niin kansakunta pelastetaan luistelemaan. Ei luistella, minä en luistele vastuuta. Monet luistelua vastuuta tällä tässä tilanteessa, mutta minä en luistele vastuuta. Hockey night to night on nyt. Tuolla on kamera, se ei kumpu, se ei mitään kamerarikkiä ei ole tässä. Nää oikeesti luistelee, vaikka ei ehkä näytä siitä. Penkele! Rautalanka tarttuu muista. Hockey night to night. Rautalanka tarttu lahkeeseen. Minä korjasin nämä yhden kerran rautalangalla. Tarttu lahkeeseen mennessä otalle. Hockey night to night. Nyt minä luistelen päättyyn. Päätiet pitkä pystyn ja perne. Kyllä on mukava luistella on näin tuota, hienossa talvisijässä. Yhteisetkin hyväksi. Kansakunnan edun nimi. Noin minä kiään. Et minä tuos kiään. Tuos kiään. Hockey night to night. Eihän jää luistimen jäljet, on kun tuota retskin niin luistimen. Kyllä käp nelikkoihin aika paljon tämä on.
hokinaittu naajon. Kansakunnan edun nimisen niin tiedä, mutta oli hyvä, että oli kypärä tuossa alussa. Takaraivo ollut murskana. Vetäis tuosta tuolilta jalat alta. Mä luistelun, se on urheilu on vaarallista. Väkivaltainen laji. Tai jääkki, hoki on väkivaltainen laji. Jalakoihin ottaa niin piruusti. Helvetin liukas nyt tuo. Ei ihan näin liukas tarvitsisi olla. Ottaa jalka. Käy tuota. Nyt äkki pyssä. Ei auroomalla pysty pysähtymään. Kyllä käp jalakoi, helvetti. Pidetään puoli aika nyt tai ottelus. Jalakkuin kerppa, eikä vaihtomiehistöä enää. Aika pitkä vaihto alkaa. Jalat mennä pelkä. Aika pitkä vaihto. Long period of time. Minä olen tuohon istumassa. Pääsin sinne hengissä. Vaikka tässä tuntuu. Pahaltahan se tuntuu. No tulee nyt hyvää imminenkin. Tekinhän minä nyt tuohon tuoliin. Vähän tänne päin. Kameramies meinaa mennä helvetti. Samalla vähän sen noita omia luistelumuistoja tässä. Haastatteluun annan tässä tuota väliaikaa.
Niin tosiaankin niin ensimmäisiä kertoja luistelin minä yläasteella. Mitähän se oli, 81-82. Tuusniemellä sille niin No eihän minä osannut luistella yhtä. Veivät nimenomaan. Minäkin en nyt minkä tekee ne kaikki vei sinne mukaan luistelemaan, mutta eihän minä osannut luistella. Pilvikin annas pilven reunaan. Eihän minä osannut luistella. Muista sanoin, kun minä opettajille siitä, että en osaa, mutta eihän ne mitään turpa kiinni vaan joku. Eiku vaan hokit jalakka ja kun minä seisoskelin sille jään. Kyllä minä luistimet jalakkaan panin ja menin siihen laajalle, niin sitten laittoon vasten seison sille jäällä. Eihän minä osannut luistella yhtä. Eihän sitä mitään tullut. Toiset meni siellä hujotti huono tasapaino muutenkin. Selvittää. Eihän ne toiset mennä hujottiin, niin minä olin siellä niin laittoon vasten, niin kykötin. Kykötin yksinen ja hyljättynä siellä. Muutenkin se yläaste niin paskoo. Tykänne yläastetta yhtä, pitää vielä palata siihen jonain päivänä. Kaiken muun muassa, niin siitäkään en tykännyt. Sitten minä luistelin sittemmin tässä koulun jo loputtua. Yhden kerran sain idean tästä. Tässähän on aina lampi ollut, mutta se oli silloin paljon pienempi. Niin yhden kerran sain idean. Oliko se, että oli vähän lunta vai? Joko minä ihan kyhäsin, jotta aurasin silloin. Ja silloin niin tässä just täällä tuolla suksaavuen kanssa luistelin silloin. Sen minusta se oli ihan mukava. Kun kaikki on semmoinen, että on niin yksinään tekkööt jälläkin näitä, niin ne on hirmu mukavia nuo. Tälläkin sitten, jos ei tarvitse esittää mitään kenellekään, saa istua vaan täällä olla niin kuin on. Mitä huippukiekkoilijoo tarvitse esittää, vaikka nyt hokinaittia pitääkin. On tässä jo vähän aikaa luistilla. Ja jalakoin käy aika tuimasti kyllä koskemaan rupeaa. Ei ennen vanhat jalat tämän ikäiset, niin ne ei arvella, että älähän luistele sinä ennen. Tuo luistelut alkaa kohta olla luistelyyttä. Rupet luistelemaan vaan, niin semmoista se on. Muat on tuossa, mutta en minä nyt olekaan. No muat ja sapane. Kun on tuossa Raunijoihin piälä, niin ei ne nyt siitä. Tuo ranta tuli tuossa suorta saattu. Katsotaan, minkälainen kötös tuo ranta on sitten kesällä. Sen vasta näkki. Sitten kun se painuu siihen pohjaan. Niin onko hyvä vai? Tai eihän tähän nyt hirveän hyvää sammi, kun joku voisi saada, mutta minä en suojata. Sen verran, että ei viime keväänä kun uin silloin, niin sillä ei oikein hyvä ollut, kun kiveä oli tuossa pohjassa. Ja sitten oli vielä polovia myöten upotti, niin se aika iljettävää oli mennä järveen siitä. Nyt sitä piässä tuosta, niin ei tarvitse mitään, kun kävelee vaan toivottavasti. Joo, mutta jatketaan nyt on. Puoliaika on pietty ja nyt palataan hokinaitin pariin. After these messages. Nyt kun pääsen tästä, että uili aikkuu pitämästä tämmönetä henkeä. After this message.
tuosta ei passu noita, minä näin. Nousisko tästä ja... Ei perkele. Ei anna nousta, pätkee pitkään. Ja se pitää tästä tehdä hallitu sinne. Mulla on aika huono tasapaino muutenkin, niin tässä se tullo yli. Loistelu on semmoista, että jos huono tasapaino on, niin tätä ei voi oikein opettaa kukka sen kummin. Joko on tai ei. Et pitää ne pienestä pitää luistella, sittenhän se... Ei se tuota... Tämmöisellä, niin ei sitä mitään tule. Nyt minä tulin jo ilman saavuin tukea. Tai kohta viheltä peli piättymään. Ei näy sitä vaihtomiehiä, sitkeitä on pelevetti. Veli puoli aika. Teletoijan kaikki.
tälle hyvä aika lopettaa, kun kallo ei ole vielä halake. Jalat väsyy niin hirveästi. Tämä on tämä urheilu kovaa homma. Niin kun nää kovaa palakkoa suot. Hirveitä palakkoja. Jos tuota... Pääsenkö minä tuon tuon, niin pääsenkö tuon tuon. Tuon mannaa. Mikä se leivät? No. Tuolilla kestä ennen. Tuolilla kestä ennen. Jalan väliin mennään. Hengästyttämään rupesin. On tämä hoki niin kovaa lajia. Haattu vain. Nyt tuli piettyvä talven hokinaatti. Nyt rupeaa tuo jää pehmenemään nyt. Ja oikeastaan nyt on ensimmäiset kelit, jotta pystyy luistelemaan. Mutta välillä on sohjo, välillä on... Ei ole kovin paksu jää. Tossakin näkyy, rupeaa tuo hiekka jo sulaamaan lävite tuosta jäästä. Kun lämmittää tuon hiekkapaitan, niin se mennään lävite sitä nopeasti. Ehkä toivottavasti. Toivottavasti niin näkisi, minkälainen sitä tullut. Hiekko siihen ei tulla, kun tuota kerrosta toinen ai. Joo. Nyt kun minä saan vielä luistimet jalasta, se on. Hokinaitin huipentuma on se, kun minä luistimet kamppeen jalasta pois. This is hoki. Hokinaiti. Night rider. Hasselhoffin tuovetti, niin pitäisi olla täällä kanssa. Ajetaan. Kittuu perkele. Tuossa on luisti. Näyttääkö se minun koodille? Itse. Tuossa. Tajan näyttää. No näyttää. Näyttääkö se minun koodille? Hokinaiti huipentuma, kun luistimen saa jalattaa puun. On huipentuma. Mitenköhän tämä lähtee? Muistaaks aikaan, no, käypä se sinänsä, mutta jalaka ei vaan ruppee koskemaan. Äkkiä. Monet lihakset. Elää mäneen nyt, kenkä lähtee jo karkuista. Kohta jalan. Lähtee se tuon. Tällä siellä. Vierä kenkä. Tuo kenkä. Yksi on jalassa. Sitten pannaan toinen otettu. Hyvät luistimet, mutta ei voi. Luistin liian kypärän välissä on se viikko. Joo. Näin. No niin, toivottavasti jääkiekko hokinait ilta niin oli miellyttävä, että oli kiihkeä katsoja. Henki nousi nyt niin tököttää täysin pystyssä kuin rautakanki kansalla. Have a good night here in hokinait studio. On siinä luisteltu jälkiä. Ei ollut kamerarikkiä.